Vuoden 2013 muotilegenda on valittu ja voittaja on Jenni Kukkohovi. Ja tämän päivän aikana Jennille tullaan toteuttamaan ennennäkemätön muodinmuutos. Ja hyvä tilanne on se, että me kaikki päästään seuraamaan tätä muodinmuutosta. Päivän tapahtumat tullaan taltioimaan videolle. Mutta ennen kuin päästään itse asiaan, täytyy lähteä hakemaan voittajaa ja senpä vuoksi me yhteistyökumppaneiden kanssa lähdetään hakemaan Jenni Iistä. No niin, Jenni taitaa ollakin tuolla seurueineen jo meitä oottelemassa ja lähdetään kattelee, että mitä sinne kuuluu. No niin, ei muuta kuin autoa. Nyt ollaan muutoksen ensimmäisessä vaiheessa, lähdetään laittamaan hiukset kuntoon ja väriä päähän ja kuontalo kuntoon ja sen jälkeen lähdetään suunnittelemaan muita juttuja, mutta ensimmäinen 2 tuntia menee Hair Heroesin liikkeeseen ja Mikko alkaa säveltämään. Ollaan täällä Hair Heroes kampaamossa ja aloitetaan muodonmuutos täältä ja sen verran mä haluaisin susta tietää kuitenkin, että minkä tyyppinen ihminen sä oot, minkä tyyppistä hiukset sä pidät? No, mä arvostan semmoista, että olisi mahdollisimman helppohoitainen, koska mä en osaa enkä jaksa alkaa laittaa sitä hirveästi. Ja sitten tyyliltä ehkä semmoinen vähän semmoista rokkihenkisyyttä ainakin yritän aina hakea sinne, että olisi semmoinen vähän semmoinen säpäkkä tukka, että olisi joku juttu siinä. Kuinka useasti sä värjäät hiuksia? No viime värjäyksestä on 1,5 vuotta, 2 vuotta, että en kovin usein. Okei. Nää ottaa kuitenkin nyt meitä tavallaan siinä, että minkä tyyppistä hiusta sulle tehdään. Että mä uskon, että tehdään vähän semmoista hyvin ajanhenkistä hiusta, mutta säilytetään sillä kuitenkin mittaa. Ja sulla ilmeisesti on luonnonkiharaa tuossa hiuksessa. No joo, jonkun verran joo. Niin ainakin tuosta taipuisuutta. Tehdään semmonen leikkaus siihen sitten vielä, että sä työnnettyä sitä. Se on mahdollisimman helppo laittaa, se on aina hyvän näköinen. Semmonen hyvä, aloitetaan työn. No niin, eli nyt ollaan täällä Hair Heroesin takahuoneessa. Ja mä ajattelin tehdä Jennille tän hetken yksi kuumimmista värjäyksistä, eli liukuvärjäys. Ja Jenni ei tosiaan tiedä mitä tuleman pitää, että se on yllätyksenä sitten hällekin. Mä lähden nyt sekoittelemaan värejä. Katsotaan mitä sitä tulee. Osmo Iko on värittänyt levitellyt tukkaa
Odotellaan 20 minuuttia ja katsotaan mitä tapahtuu. Jennin tukka on nyt värjätty, leikattu ja kiharrettu valmiiksi. Nyt lähdetään laittaa vähän meikkiä, hakemaan vaatteita ja sen semmoista. Ei muuta kuin moro.